Rajalle ja me aukastaan vähän chestejä. Eikä me aukastaan nämä chestit ja sitten me mennään aukastaan täältä tämmönen Super Magical chesti. Mä ostin näitä kemejä, että mä voin tehdä tämän videon. Eiköhän mennä avaimelle. Eikä me voitais aukastaa nämä Silver chestit ja sitten aukastaan Free chestit, sitten Golden chestit ja sitten Chrome chestit. No niin, aloitetaan. Kultaa aika vähän, no ei näistä ikinä saa paljon. Valkyria, Ignitea. Nyt on sentään enemmän kultaa kuin äsken. Bomb Tower ja Spare Goblineita. Ja me käytetään kemeä tähän, että me saadaan avattua. Joo, taas Valkyria ja Spare Goblineita. Ei näistä ikinä tule mitään hyvää. Sitten aukastaan Free chesti. Tuleeko epikkiä? Ei tuu epikkiä. Barbaria hutti. Ja Minion hordeja. Aukastaan uusi. Fireball ja Spare Goblineita taas. Sitten aukastaan Golden chesti. Kultaa. Minion hordeja. Skeletoneja. Elixir Collectori. Ja Spare Goblineita taas. Ja sitten Chrome chesti. Melkein 500 kultaa. Kemeä 2. Taas Spare Goblineita. Yllätys. Taas Minion hordeja. Fireballeja. Ja Fire Spiritejä. Ja nyt me sitten aukastaan täältä Super Magicali. Joo, aukastaan 3200 kultaa, ihan hyvin. Yllätys, Spare Goblineita taas, joka chestistä melkein Spare Goblineita. Arroweita 138, Rock Ridereita 20, Mortareita, tulipalloja, 8 mirroria, 10 lighting. Jippii. Lighting on huono. Erittäin huono. Mä voisin parantaa noin. Tai sitten mä voisin parantaa. Mirrorin voisin parantaa. Taidan parantaa tulipallot, koska niitä mä käytän. Ja niin, muutapa mä en voikaan parantaa. Tämä video voisi olla tässä. Mä oon klaanissa nimeltä Suomen Liiga. Itse olen tehnyt aika vähän porukkaa. Tulkaa jos haluatte. Ja, niin. Kiitos kun katsoitte. Tykätkää jos tykkäsitte. Mä voin tehdä lisää näitä chestien availuita, jos tulee tykkäämisiä. Ja kommentoikaa jos haluatte näitä lisää. Ja, että kiitos kun katsoitte. Tykätkää jos tykkäsitte. Dislikettäkää jos disliketitte. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!